Paikalla 27 varsinaisia varavaltuutettua. Kokouksessa on hallitusohjelman mukaisesti ilmoitettu valtuutetuille ilmoitettu kirje ja kokouskutsuva plus seminaarikierrosta netissä. Ja virallisissa ajatuksissa ilmoitusmeidessä voidaan siis katsoa, että kokous on laillut koulutettu ja kaikilla tavoin päätösvaltainen. Keskustelua todetaan. Kohta yksi loppuun käsitelty. Sitten semmoinen käsittelyjärjestys tähän käsittelyjärjestyksen listaan, että tuo kohta 5 siirrettäisiin tuonne 13 jälkeen, eli kaikkein viimeiseksi, ja silloin puheenjohtajana toimisi myös sitten valtuuston varapuheenjohtaja. Jos semmoinen muutos sopii, tehdään semmoinen sopineen sopii. Ja sitten siirrytään kohtaan 2, eli pöytäkirjan tarkastajien valinta. Tarkastusvuorossa on valtuutettu Mikko Halli ja Eetu Välttynen. Kuitenkin paikalla aloitetaan keskustelu. Keskustelu päättyy. Esitetty Mikko Halli ja Eetu Välttynen valitsi tämän pöytäkirjan tarkastajien sitten. Kohta 2 loppuun käsittelyyn. Kohta 3. Luettelo kuntalaisaloitteista. Kaukaisuuden 23 asiaa käsitelty. Päätösehdotus kuuluu. Kaukaisuus täytyy yksimielisesti merkitä tiedoksi oikeusmateriaalinen olevan luettelo kaupungin kuntalaisaloitteista. 2. Saattaa luettelo kaupungille saapuneet kuntalaisaloitteista edelleen kaupunginvaltuuston tiedoksi. Avaa keskustelun. Kolmannella pyydetty keskustelu päättyy. Ehdotus yksimielisesti hyväksytty. Kohta 3. Lopun käsittely. Sitten kohtaan 4. Valtuusto aloitti työryhmän perustamiseksi edistämään nuorten yhteiskuntatakuun toteuttamista. Kaupunginhallituspykälässä 194 vuonna 2012 asiaa käsittelyt edelleen. Tänä vuonna 2024. Ja päätösehdotus kuuluu. Kaupunginhallitus päätti yksimielisesti 1. Nuorten yhteiskuntatakuun toteutumista edistettävän jatkossakin selostusasiassa mainitun ja muin tavoin. 2. Ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että
2. Tänä vuonna asiaa käsitellyt. Päätösehdotus kuuluu. Kaupunginhallitus päätti ehdottaa kaupungin valtuustolle, että kaupunginhallitus päättää 1. Todeta Johanna Lähdekorven varajäsenyyden Kokemaan kaupungin vapaa-ajanlautakunnan päättyneeksi. Ja 2. Nimetä vapaa-ajanlautakunnan varajäseneksi henkilön Lähdekorven tilalle. Ensin päätetään tästä valtuustolle päättymisestä ja sen jälkeen valitaan uusi. Avaan keskustelut päätösehdotuksen puolesta 1. Keskustelu päättyy. Päätetään myöntää Johanna Lähdekorvelle ero vapaa-ajanlautakunnan varajäsenyydestä. Kohta 2. Valitaan uusi varajäsen vapaa-ajanlautakuntaan. Avaan keskustelu. Meillä on puheenjohtaja esittänyt kyseiseen paikkaan henkilöä nimeltä Aila Myllymäki. Keskustelu päättyy. Uudeksi vapaa-ajanlautakunnan varajäseneksi on näin muodoin esitetty ja valitaan Aila Myllymäki. Näin tehdään ja kohta 6 loppukäsittely. Siirrytään kohtaan 7. Vastintarjanopettajan toimen varasin numero 3102 kautta 007. Perustaminen varhaiskasvatukseen. Toivottavasti tämä kohdan numero 007 ei tarkoita samaa kohtaa, että jostakin muuta. Päätösehdotus kaupunginhallitukselle. Kaupunginhallitus päätti yksimielisesti ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että kaupunginvaltuusto päättää lakkauttaa lastenhoitajan toimen vakassinolle 320008 ja perustaa tilalle lastenhoitajan toimen vakassinolle 320007. Avaa keskustelun. Mikä logiikka täällä taustalla on? Kirjoittaa siitä. Joo, no tietysti jo toivon. Tämä muutos sisältyi meidän talousarvioon jo, mutta siinä yhteydessä se meni niin kuin sitä käsiteltiin nimikemuutoksena, eikä se ole sitä, vaan se on ihan toimenmuutos. Taustalla on se, että tavoitteena on, että jokaisessa lauskunnassa olisi 2 lastentarhanopettajaa, jotta tämä pedagoginen ammattitaito olisi siellä vahvempi. Lisäksi tämä ei ole taloudellisesti kovinkaan iso asia, koska lastentarhanopettajan lastenhoitajan palkkojen eroa tosi pieni. Varmaan tämä selvensi keskustelu päättyy. Tämä on hyväksytty. Kohta 7 käsitelty. Kohta 8. Ruokapalvelun päällikön viran. Takaisin numero 44001. Matkautuminen sekä ruoka- ja sivuopalvelun päällikön viran perustaminen vakaisin numero 44001. Kaupungin hallitus pykälä 61 asiaa käsitellyt. Päätösehdotus kuuluu. Kaupunginhallitus päätti ehdottaa kaupungin valtuustolle, että valtuusto päättää lakkauttaa ruokapalvelun päällikön viran. Takaisin numero mainittu 1.4.2015 alkaen, eli ensi vuotta tämä koskee. 2. Ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että kaupunginvaltuusto päättää perustaa ruoka- ja sivuspalvelun päällikön viran, vakas numero 4.0.0.0.1, 1.4.2015 alkaen. Ja 3. Ehdottaa täyttöluvan ruoka- ja sivuspalvelun päällikön viran käyttämiselle 1.4.2015 alkaen edellytyksenä, että kaupunginvaltuusto päättää viran perustaa. Avaan asiasta keskustelun. Valtuutettu Lai. Arvoisat valtuutetut, olen tämän ollut hyväksymässä, mutta haluaisin niin selvityksen vuoksi tuoda tämän esille, että nyt tietenkin tämä sivuspäällikön virka lopetetaan tässä samalla. Ja sitten kysyisin semmoinen yleisenä tietona, että jos nyt annetaan päällikölle 2 virkaa, niin tuleeko sitten
tästä mitään säästöä, vaan meneekö rahaa saman verran kuin ennen. Jos sama ihminen tekee samalla työajalla sitten vähän niin kuin toisenkin työn, hänelle sitten tietenkin korvataan perusteellen siten, että työmäärä lisääntyy, mutta lisääntyy työaika. Niin niin tämä on vaan tämmöinen yleinen periaate, mitä haluan. Olen ollut tämä kannattamassa, kun olen omasta mielestäni aika henkilökunta myönteinen tässä kaupungissa, mutta aina on kuitenkin hyvä katsoa eteenpäin, kun taas seuraava asia tulee, että vaikuttaako tämä kaupungin rahanmenoon lisäävästi vai vähentävästi vai pysyykö suurin piirtein samaan? Tämä oli kysymys, tässä oli esitetty. Itse en osaa vastata muuta kuin minusta sanotaan, että jos herra antaa viran, niin sanotaan myös ympäristö. Jos kaupunginjohtaja. Ei tälläkään ole minkään merkittävää vaikutusta, että jos sivuspalvelupäätit poistuu, niin toki siinä pieni täällä tulee, että samalla sitten tehtävä kasvaa tuon se luokka- ja sivuspalvelupäällikön niin tehtävän vaatimusta, että tämä kasvaa sen saman verran. En sano kyllä, että pysyisi pidäyttäkään vähän. Tyydyttikö keskustelu päättyy? Keskustelun aikana ei ole tehty muutosehdotuksia, joten päätöksen yksimielisyys hyväksytty. Osa 8 loppuun käsitelty. Kohta 9. Siltakadun muutostöihin liittyvien katusuunnitelmien hyväksyminen ja vuoden 2014 investointimäärärahojen muutospyyntö. Asia lähtee liikkeelle teknisestä lautakunnasta. Pykälässä 4 asiaa käsitelty. Hallitus edelleen 56 asiaa käsitellyt ja päätösehdotus kuuluu. Kaupunginhallitus päätti ehdottaa kaupunginvaltuustolle, että kaupunginvaltuusto päättää 1. Varata siltakadun muutostöihin vuoden 2014 talousarvion investointiohjelmaan 130 000 € määrärahaa ja 2. Muuttaa vuoden 2014 talousarviota niin, että talousarvion rahoitusosan lainanottoa lisätään 30 000 €. Avaa keskustelu. Aloitko näin? Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Talousarvio on yleensä lukkoon vasta vähän aikaa sitten ja nyt 1-2 tulee tämmöinen lisäys. Kadulle, joka ensinnäkin, niin kuin täällä todetaan, niin on muutettu vähän aikaa sitten kevyen liikenteen kaduksi ja pihakaduksi, jonka kuntokaan ei loppujen lopuksi ole kovin huono. Kokemalla on huomattavasti kiireellisempiä kohteita, joihin rahaa kaivattaisiin, jos budjettia aletaan peikaamaan tässä vaiheessa. Tokihan se on ihan hieno asia, että vaihtoja laitettaisiin kuntoon ja ne olisivat paremman näköisiä. Ja ehkä tässä turvallisuuskin lisääntyy, kun siinä on näköinen tutkijan ratia, että tämmöinen korotuskin siihen puheenjohtajan kohdalle suunniteltu. Mutta koska Kulttilan tiekin on huomattavasti hiljentynyt, niin tekisin kyllä muutosehdotuksen, että tämmöistä varausta ei tehtäisi. Tämä muutos tuli ihan sen takia, koska siltaa nyt ruvetaan korjaamaan. Olisi ihan hullu, että tulisi pari kesää liikenne poikki. Ensiksi siltaremontin takia, sitten menisi pari vuotta ja liikenne olisi poikki tuon tiepätkäkorjauksen takia. Nyt kun tehdään tämä yhdellä kertaa tämä pätkä kuntoon, niin se on sitten koululaista turvallinen kulkea tästä koukkuun. Sitten kun saadaan koukkuun. Ja se korotettu liittymä, niin sitä ei tässä vaiheessa tee. Silloin hankeroja menee siinä, että se korotettu liittymä jää tekemään. Tässä nyt tällä tapauksessa valtionrahoituksella tehdään silloin muutostöitä. Eikö se ole niin, että tämä yleisötasopimuksen mukaan siis se pintatyöt kuuluu kautta? Ei jäänyt tässä ollut siis se, että tehtäisiin kaikki samaan kertaan. Oliko siellä muita? On tullut perittu? Nykyisten alatilanteesta ja siitä, että meillä on täällä huomattavan paljon viheellisiä töitä, niin kannatan valtuutettu Rämmälin ehdotusta.
taloussuunnitelmassa kuitenkin ensi vuoden budjettiin laitettu, että tota, jos valtio tekee nyt vähän aikaisemmin, niin eikö meillä olisi siinä mielessä ihan järkevää tehdä se, tai oliko tarkoitus sitten se, että ei sitä korjattaisi lainkaan. No niin, energiapuheenvuoron jälkeen pyydetty. Keskustelu päättyy. Koska keskustelun aikana on tehty kannatettu muutosehdotus, jonka sisältö on nähdäkseni se, että tätä muutosta ei tehdä. Ainakaan tässä vaiheessa. Niin tarkoittaa sitten ainakaan tässä vaiheessa, mitä ei tehdä. Niin päin pitää siitä asiasta sitten äänestää. Niin, seuraavanlaisen, se meni jo, seuraavanlaisen muutos ehdotuksen, tai siis äänestysehdotuksen, jotka kannattavat kaupunginhallituksen päätösehdotuksessa äänestävät jaa. Jos ei voittaa, on Rännärin Perttulan ehdotus tullut valtuuston päätökseksi. Keskustelua äänestysjärjestyksestä. Päättyy. Sitten siirrytään äänestykseen. Pyydän vastaamaan jaa tai ei. Äänestys on annettu 25 jaa ääntä 7, ei korjaa 2 ei ääntä, yhteensä 27. Kaupunginhallituksen päätösehdotus on näin muodolla tullut hallituksen päätökseksi. Kohta 9 loppuperiö. Meillä kohtaa 10. Päätösehdotus kaupunginhallitukselta kuuluu.
katsotaan takia 5 miljoonaa euroa autolainan saamista lisäksi katsotaan talousaktiivisen 5 miljoonaa euroa. Neljä. Muuttaa vuoden 2015 taloussuunnitelmaa siten, että rahoituslaskelmaa muutetaan niin, että pitkäaikaisten lainojen lisäystä kasvatetaan jollakin 75 miljoonalla eurolla ja arvolainan saamista lisäksi kasvatetaan samoin 75 miljoonalla eurolla. Ja tässä on modernoiden kokoava jatkuvaa tietysti hallituksen toimikin ote 24.1.2014. Avaan keskustelun ja annan ensimmäisen puheenvuoron kaupunginjohtajalle. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Tämän teollisuuskylän laajakaista hankkeen osalta on käyty keskustelua, että tämä kustannusarvio on kasvanut. No, tässä tapauksessa kuitenkin pohjimmiltaan on kyse yritystoiminnasta, joka tarkoitus on olla plus miinus nolla toimintaa, niin ei voittoa tuottava, mutta ei tappiotakaan. Ja siitä alkuperäisestä tasostahan tämä on 1,5-kertaistunut, mutta myöskin kysyntä on 1,5-kertaistunut, joka osoittaa ne lähtökohdat aika oikeiksi, kun on lähdetty katsomaan, että siellä tarvetta todellakin on laajakaista hankkeelle ja sille tämä kysyntä sen sitten oikeastaan osoittaa, että se on huomattavasti korkeampi kuin alun perin laskeskeltiin. No, täällä ei kuitenkaan näitä lainatarjouksia sen paremmin meille kuin muillekaan hankkeille ole haluttu antaa, vaan niihin on vaadittu täysimääräistä vakuutta. Se taas ei ole mahdollinen, koska tälle saadaan valtion tukea, jonka ehtona on sitten se, että tämän tietyllä tavalla markkinaehtoista toimintaa. Ja siihen näkemykseen ei sovi viestintäviraston mielestä tämä täysimääräinen vakuus. Ja nyt sitten siinä on tämmöinen markkinakorkoisuus tullut ehtona mukaan, eli me emme voi sitten, kun pitää tämä kilpailuehtoisena tämä toiminta, niin muuta kuin myöntää markkinakorkoisena se raha Teollisuuskylä Oy:lle, ja se on nyt sitten kuntarahoituksen tytäryhtiö Inspiran näkemysten mukainen tämä 4% tai sitten tuo 2% marginaali, joka on tuossa toisessa tilanteessa, jossa euriborit nousee, niin tulee sitten kysymykseen. Nykytilanteessahan tämä tarkoittaa sitä, että kaupunki saa liki 90 000 euroa tästä marginaalista rahaa vuositasolla, mutta pienemmäksikään sitä ei siis oikein voi laittaa, jos halutaan pitää kiinni tästä markkinakorkoisuudesta. Riski tässä nyt se takauksen nähden, joka tähän asti oli kaupunginhallituksen ja kaupungin keskustelussa esillä, eli se tulee takauksena tämä rahoitus, niin samanlaisia, että niitä ei voi arvoltaan ikään kuin pitää toisenlaisena. Ikävä puoli tässä on tietenkin se, että bruttolainamäärä per asukas kasvaa, vaikka nettona ei kasvaisi. Ja tässä tapauksessa tietysti puhtaasti kaupungin kannalta ajateltu, niin niistä riskistä saa myöskin korvausta tuo marginaalin muodossa. Kiitoksia. Puheenvuoroja. Se on ollut sellainen juttu, että tarkoituksena oli rahoittaa tätä hanketta siihen tällaisena niin markkinaehtoista rahaa, mutta rahalaitokset syystä eli toisesta eivät sitten olleet tähän antaa tarjouksia. Valtuutettu Neva. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut päätösehdotukseen ei todellakaan mitään muutosehdotusta, mutta se on hyvä, että homma on aloitettu ja jokainen varmaankin ymmärtää tästä nyt enää keskivuodelle, että pakkoaisin niin tehdä loppuun, kun aloitettu. Mutta tulevaisuutta ajatellen, niin haluaisin niin huomauttaa tuosta, kun on olemassa tämmöinen kuin EU-valtiontukisäännös, nimeltään de minimis-tuki. Eli meidänkin täytyy se, että tulevaisuudessa alkaa niin hiukan ottaa huomioon tämä oleva laki kuitenkin, josta netistä taas esimerkiksi 64 sivua ei riittänyt sitä, kun tuloslappu oli niin kauhean värikkäitä, kaikki ne sivut siinä karikatuunan omaan piikkiin. Tuukana miehenä, niin jätin sen kuitenkin tulosta. Olipa hyvä. Muita puheenjohtajia pyydetty, keskustelu päättyy. Keskustelun aikana ei ole esitetty päätösehdotuksen poikkeavaa esitystä, joten päätösehdotus on yksimielisesti tullut valtuuston.
Lämmön strategiasta on käyty paljon keskustelua viime aikoina ja sekä yhtiön että tietysti kaupungin edustajienkin näkemys on siinä yhteneväinen, että edullista energiaa esimerkiksi prosessiteollisuuteen tai teollisuuteen yleensä, niin kyllä halutaan yhtiön tuottavan. Toki kaupungilla on esimerkiksi osinkotavoitteita, jotka ovat tietyllä tavalla osittain ristiriitaisia tämän tavoitteen kanssa, mutta niin se usein on, että asetelmat eivät ole liian yksinkertaisia. Ja tämä edullinen energiatavoite on tietysti ollut vuosien varrella koko ajan voimassa ja tarkoittaa myöskin sitä, että lämpöyhtiölle ei ole sitten puskureita kerätty energian hinnalla. Ja tämän myötä lämpöyhtiö muutamaan otteeseen historiansa varrella on rankasti laajentanut, niin kuin se on nytkin tekemässä, ja ne ovat nostaneet sen velkamääriä isoiksi. Lämpöyhtiö on kuitenkin vähentänyt niitä velkoja siinä investointien välillä ihan järjestelmällisesti, ja niin se nytkin pyrkii tekemään. Ja tässä kyseessä olevassa takauksessa tai kuntayritystodistusohjelman korottamiseen liittyvässä päätöksessä, niin pyritään siihen, että näitä nyt ei sitten hyvään aikaan ole tulossa, eli tässä on huomioitu kaikki näköpiirissä olevat investoinnit. Hieman niinkin, että nämä ei kaikki välttämättä toteutu. Ja tästä joka tapauksessa nyt lainamäärän kasvaessa ja muuten on haluttu käydä keskustelua siitä, että miten lämpöyhtiö ja kaupunki keskustelevat keskenään. Ja siinä on tämä lisäys, mikä tehtiin tämän päivän kokouksen käsittelyn yhteydessä, niin on yksi esimerkki siitä, millä tavalla tätä tiivistetään, ja ne kolme muuta esimerkkiä ovat se, että kaupunki ja yhtiön taloushallintoa voitaisiin yhdistää, että samat henkilöt tekisivät niitä. Toinen on sitten kaupungin johtoryhmä tai kaupunginjohtajan johtoryhmä, johon
näemme, että Kokemäen lämmön toimitusjohtaja voisi osallistua ja tuoda omaa yritysosaamistaan myös sinne ja toisaalta toiseenkin suuntaan keskustelua voidaan käydä. Ehkä ei joka kertaisena vieraana, mutta kuitenkin tiiviisti mukana. Ja kolmas on sitten se, että valtuustoryhmien puheenjohtajista ja yrityksen hallituksesta koostuva ryhmä kokoontuisi ainakin kerran vuodessa strategiakeskusteluun. Ja näillä tiivistyksillä, joita on siis valtuustossa kuin hallituksessakin toivottu, niin ajatellaan mentävän eteenpäin. Kiitoksia. Sitten puheenvuoro. Valtuutettu Värkkä. Arvoisa puheenjohtaja, kysyy minunkin se tapahtuma meni, kun valtuutettu Värkkä viime vuonna tähän Reijalle menevässä linjassa. Mun mielestä oli varauksena, että pitää olla koronmerkit, missä on kyllä. Kaupunjohtaja voi vastata. Viime vuoden aikanahan yksi keskustelun aihe oli se, että kun keväällä pyydettiin tähän Finamylille tehtävään investointiin ja näiden kattiloiden hankintaan takaus, ja se sitten oli riittämätön, ja syksyllä tehtiin täydentävä takaus, ja tästä käytiin laajaa keskustelua juuri siitä näkökulmasta, että kun rahaa johonkin investointiin tarvitaan, niin se ei saa olla riittämätön se takauspyyntö myöskään. Tietysti emme toivo kovin ylimeneviä takauksia, mutta ei riittämättömiäkään. Ja käytännössähän se täydentävä takaus olisi ollut 200 000 euroa isompi, jos sitten oltaisiin haluttu ikään kuin sen 200 000 siellä pitää säästössä tätä Freja-investointia varten. Ehkä tämä selventää jollain tavalla taas. Arvoisat valtuutetut, nyt on historia mennyt siihen vaiheeseen jo, että on aika panna toppi tälle jatkuvalle takausten pyytämiselle. Ja sen takia meidän ryhmämme ehdottaa, että emme voi hyväksyä edellä mainittua takausta summaltaan 1 200 000 euroa perusteltu. Ennen kuin voin hyväksyä EU-takaussumman, pitää Kokemäen lämmön, eli siis toisin sanoen tällä hetkellä en voi sitä hyväksyä, niin se siirtyy silloin, jos tulee kannatusta. Kokemäen lämmön johdon tehdä pitkäaikainen talouden tervehdyttämissuunnitelma siihen sisältyvinen toimenpiteineen. Vuoden 2013 lämpölaitos käytti yli puolet energiantuotannostaan ei-kotimaisia, siis kevyt, raskas öljy ja sähkö, kun lasketaan mukaan. Yhtiön johdon on jatkossa huolehdittava, että tämä ei pääse toistumaan. Ja talouden kannattavuudesta on saatava takuu sekä pitkään jatkunut kulurakenteen huolehtumus saatava minimitasolle. Tässä on näitä perusteluja ihan riittävästi siihen. Ja jos ajatellaan sitä, että me olemme nyt suurin piirtein, niin kauan tämä lämpöyhtiö on ollut olemassa, niin en ole minä mukana koko ajan ollut, mutta on ollut aina uusia ja uusia. Koskaan ei ole tullut sitä mieleen, että mikä tämä koron ero on ollut. Eli siis tämä koron ero on saattanut olla jopa suurempi kuin nyt tänä päivänä aikaisemminkin. Eli siis eihän se ole kaupungille oikeastaan mitään tuota. Nyt on hyvä esimerkki tämä edellinen asia tässä. Siinä on koron ero sen verran suuri, että vaikka periaatteessa on sovittu, että se ei tuota voittoa, niin se tuottaa kuitenkin kaupungille jonkinlaista lohdutusta siitä, että jos se sitten ennen 20 vuotta menee nurin tai vanhenee ennen aikoja. Ja sen takia minäkin olin tässä hyväksymässä tätä aikaisempaa asiaa, mutta tämä lämmön homma, niin ei tämä oikeastaan ole sen, se on energialtaan suhteellisen edullista kyllä näihin muihin, kyllä se on hyvä asia, mutta sitten taas, että mitä kaupunki on siitä niin muuta hyötynyt, että kyllähän sillä varmaan olisi ollut käyttöä sillä pienellä voittoprovisiolla. Ei välttämättä nimittäin kuluttajat, tämmöinen kuluttajat haluaa, että siitä ei saa kaupungille yhtään tulla rahaa. Mutta jos kuluja rakennetaan aina lisää ja lisää, niin eihän sitä tule koskaan rahaa kaupungille, vaikka se kuinka hyvin hoidettaisiin muuten ja edullisesti ostettaisiin näitä. Että tämä olkoon esimerkkinä siitä, että jossain vaiheessa on toppi, niin kuin kaupunginjohtaja sanoikin, mutta jospa tämä vielä edesauttaisi sitä, että se toppi on todellinen eikä vain teoriassa.
niin, että hätäapusummaa ei tällä hetkellä myönnettäisi. Selvä. Kiitoksia. Seuraava puheenvuoro. Kauvio. Kiitoksia puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Jotta tehtäisiin tervehdyttämisohjelma, niin pitäisi olla sairaus ensinnäkin. Ja sairaudeksi tässä esityksessä sanottiin, että kannattavuus, mutta me nimenomaan missään kohtaa tässä historiassa niin tämmöistä suurta kannattavuusloukkua ei ole ollut, eikä nytkään. Nytkään, vaan kyse on siitä, että jos me halutaan, niin siellä voidaan myöskin käyttää sitä keinoa, että nostetaan hintoja ja sillä tavalla saadaan huomattavasti paljon positiivisempi nettotulos aikaiseksi joka vuosikin, mutta se ei ole ollut meidän tahtomme toistaiseksi. Voidaan tietysti miettiä ja asiaa ja keskustella siitä. Sitten jos halutaan, että lämpö investoi, sekin on yritys, silläkin on työpaikkoja siellä, niin joku keino sille pitää olla siihen investointien takaamisesta. Jos ei se ole tällainen takaus- ja lainanottojärjestelmä, niin sitten pitää kerätä se raha ensin voitolle. Se on toki mahdollista. Mitä tulee tähän korkoon, niin nythän on sitten siirrytty koko ajan enemmän tämän provision käyttöön näissä lämmön lainoissa, niin siinä mielessä tehdään sen mukaan, kun valtuutettu Laiho ehdotti. Valtuutettu Mikko Vallu. Niin, puheenjohtaja, jokaisen kaikille selvä asia se on, että emme hyvää laitosta lopettaa voida, että pitää nyt vaan tämäkin takaus myöntää ja rahat antaa. Mutta muuta voidaan tehdä, ja onneksi tässä on aloitettukin, koska täällä jo päätösesityksessäkin on, että kaupunki alkaa seuraamaan tätä asiaa. Siis tässä pitää seurata nimenomaan tämän yhtiön toimivaa johtoa. Ja jos me ollaan sitä mieltä, että johto on pätevä, niin ei tässä sitten ole mitään tekemistä. Mutta jos tämmöisellä jatkuu ja arviot on näin paljon pielessä joka kerta, niin silloin pitää puuttua niihin asioihin, jotka nämä tekee. Tämä, mikä valtuutettu Välkkönen tässä vieressä huomautti, niin vaikka kuin olisi näin kuin kaupunginjohtaja sanoi, niin jos täällä myönnetään korvamerkittyä rahaa, niin siihen se käytetään. Ei sitä joku johtaja mene pistämään mihin haluaa. Tässä on tämmöisiä puolia, mitä täytyy ottaa tulevaisuudessa mieleen. Eikä saa olla pois laskettuna se, että tämmöisen firman johtoa ei voida muuttaa. Kiitoksia. Sitten seuraava puheenvuoro, valtuutettu Lahtinen. Arvoisa puheenjohtaja tai valtuutettu. Lämpöyhtiön talous on ollut 2007 ja viime vuotta lukunottamatta tässä lähihistoriassa talous. Tämä tulos on plussan puolella, että 2007 oli tämä Novelaitoksen vähän ongelmallinen lopettamisjuttu ja sitten tehtiin se lämpöä tuottava laitos, niin sinä vuonna kirjattiin sitä alas sitten sitä taseessa ollutta varallisuutta, joka ei tullut sillä kertaa käyttöön siihen sähköntuotantoon, vaan jäi sinne niin kuin tähän turhan panttina ja siinä kohtaa tehtiin tappio. Ja viime vuonna tosiaan jouduttiin käyttämään öljyä ja öljyn käyttö johtui juuri nimenomaan siitä, että rakennettiin tätä korvaavaa bioenergiatuotantoa ja se siinä aikana ei koko aikaa pystynyt käyttämään biokattiloita, vaan jouduttiin öljyllä korvaamaan sitä tuotantoa hetken aikaa ja siitä tuli tappio. Ja viime vuoden tappio tulee olemaan 100 000 luokkaa sitä. Pitkässä juoksussa se on ollut plussapuolella, kun se on kaksi tämmöistä lähihistoriassa olevaa huonoutumutta. Kiitoksia. Valtuutettu Raitaharin. Herra puheenjohtaja. Me ollaan valtuustossa käsitelty tätä lämpöä useamman kerrankin jo tämän ensimmäisen valtuustokauden aikana. Ja viime kerralla jo todettiin lähestulkoon yhdestä suusta, että kaikki päätökset, mitä tänne on tehty, Kreijat, Pinnanpöyden ja muiden kohdalta, on ollut selkeästi yksimielisiä ja tarkoituksenmukaisia kokemaan teollistamista auttavia. Ja näin ne on mennyt. Valitettavasti vaan se, että se korvamerkkaus ei sitten kuitenkaan ollut loppuun saakka pitävä. Että myöskin meidän omat sanamuotomme olivat silloin vähän hepposempia, mutta nyt tämän päivän hallituskokouksessa, kun on asiaa käsitelty,
niin siinä on tullut sit selkeä lisäys siihen, että on olemassa oma raha, joka voidaan käyttää yhtiön omilla päätöksillä, mutta jos käyttötarkoitusta muutetaan, niin sen jälkeen sitten keskustellaan ja antaa tieto kaupunkihallitukselle ja kaupunkijohtajan johtoryhmälle ennen kuin niitä käyttötarkoituksia muutetaan. Ja tällä muutoksella olen omassa ryhmässäni tullut siihen tulokseen, että voi mennä eteenpäin. Toinen asia on se, että tämä 1% nostaminen suuremmaksi niin ei ole myöskään sillä tavalla oikein läpinäkyvää. Sitten oikeaan suuntaista, että kun ollaan tätä prosenttia nyt käytetty viimeisen vuoden aikana, jonka johdonmukaisesti sitä käytetään, ellei EU-määräykset sitten jossakin muu sitten muuta. Mutta se EU-määräykset se muuttaa, niin kuin tuossa teollisuuskylän osalta, niin minkäs me sille sitten mahdetaan. Et minä en olisi missään tapauksessa lähtemässä hakemaan sitä 4% korkoa, enkä myöskään hyväksyisi sen tyyppistä ajattelua, että hakeekoon vapaalta markkinoilta tämä raha, koska vapaalla markkinoilla se tarkoittaa myöskin sitä, että siellä otetaan takuu. Ja jos pankki ottaa takuun, niin kyllä se ottaa sen päätä. Silloin meidän vapaalla vakuutemme jää sitten toissijaiseksi. Ja voi olla vaikea löytää niitä valtionvelkakirjoja, mitä metsistä. Sitten siellä oli johtutettu Nevala. Puheenjohtajat valtuutettu, strategianeuvotteluja on käyty ja siinä samalla todettiin, että kaupunginhallituksen ja Lämpö Oy:n ja muidenkin yhtiöiden johtokuntien roolit on hiukan ajantunut toisistaan. Ja sen vuoksi nyt kaikilla jäätiin tämä kaupungin konsernin johto. Tämä on sellainen hyvä opus, että valitettavasti tämä on ilmeisesti uusilta valtuutetulta jäänyt vallan saamatta. Ja kaiken kertauksen vuoksi myös vanha kannattaa tämä todella lukea. Täällä on todella selkeä, kaikki sanottu, miten tämä on kuulun kalata. Siinä nyt vaan on valitettavasti pääsee tulemaan sellainen pieni hajurako vääräisyys. Että tulevaisuudessa, niin kuin tässä Markuskin totesi, niin neuvotteluja tullaan käymään jo paljon niin kuin tiheämmällä kammalla. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kysyisin ensinnäkin, kun äskeistä pykälää käsiteltiin, eli takausta niin teollisuuskylälle, niin täältä poistui jäävinä henkilöt, jotka ovat hallituksen jäseniä teollisuuskylässä. Pitäisikö nyt myöskin tarkentaa tätä näkökantaa, että tulisi samanlainen käytäntö, että poistuuko tästä pykälän käsittelystä jäävinä hallituksen jäsenet, vai oliko tuo aikaisemman pykälän kohdalla tapahtunut jäävääminen tahatonta. Ensin kysyisin tämän ja sitten jatkan puheenvuoron. Tämä on ensisijaisesti niin kuin jokaisen valtuutetun oma asia. Pitää huolta siitä, että onko jäänyt vai eikö jäänyt. Tässä on nyt sellainen asia ilmeisesti, että teollisuuskylähallituksen ja muut asiantuntijat itse tulkitsivat niin, että he lähtevät täältä pois. Nimittäin tässä on ihan tarkkaan, sitten tämä on selvitetty niin juridisesti ja on todettu, että kaupunkikonsernissa näiden tytäryhtiöiden hallituksen jäsenet ovat kaupunkihallituksessa asioita käsiteltäessä jäävejä, mutta ei ole valtuustossa. Tämä on nyt niin, että kumpikin käytäntö, mitä tässä nyt oli, niin on laajasta. Kiitoksia. Lainalla ja takauksilla ei ole kyllä eroa. Ei varmasti ole, mutta tämän halusin vaan tarkentaa sen puolesta, ettei kenellekään tulla sellaista käsitystä, että se olisi valituksen peruste tällä keskustelulla ja mahdollisesti tulevalla päätöksellä. No niin, sitten ihan tähän puheenvuoroon mennäkseni, niin Pakemäen lämpöosakeyhtiö on toiminut pyöreästi 25 vuotta. Ja kun tyhjästä lähdetään liikkeelle, niin on aivan selvää, että tällainen yritys vaatii erittäin suuret investoinnit. Ensinnäkin lämpölaitosten osalta, lämpölaitosten osalta, mutta ennen kaikkea verkosto. Ja
tilanne on kehittynyt sellaiseen vaiheeseen, että lainamäärät ovat olleet alkuvaiheissa niin hyvinkin pieniä ja tuotto on ollut kohtuullisen suurta siihen lainamäärään nähden, mutta sen jälkeen kun verkoston laajuus on niin kuin kasvanut ja sitä joudutaan koko ajan kasvattamaan, niin se nostaa tätä lainamäärien hintaa. Ja se takaisinmaksu näistä verkostoista pitäisi tulla niin noin 10 vuoden aikana, tai ainakin niin osoittaa tämä Kokemäen lämmön julkaisema strategiapaperi, jossa ilmoitetaan, että vuoden 2014 lainamäärä, niin voidaan se nollaantua vuonna 2025, jos ei investointia tehdä. Niin se käytännössä merkitsee sitä niin, että se on 10 vuoden aikana, niin nämä lainamäärät pystytään kuolettamaan. Se ei ole huonoa liiketoimintaa silloin, jos näin on mahdollisuus tehdä. Mutta ongelmana tietysti on se, mihin kaupunkijohtajakin tuossa puuttui ja puheenvuorossaan ja mikä nyt on ollut jo monta kertaa aikaisemminkin keskustelun alaisessa, että tämä taloudenpito niin on ollut kohtuullisen lyhytjänteistä. Eli takauksien määriä, takauksia on tuotu kohtuullisen usein tänne kaupunginvaltuuston päätöksiin ja se tietysti ei ole hyvä asia. Mutta tätä taloushallintoa ollaan nyt jäntevöittämässä ja samanaikaisesti niin pyritään suunnittelemaan pitkäjänteisemmin nämä investointipäätökset, joten tämä nyt ainakin minun käsitykseni mukaan puoltaa sitä niin, että tämä takaus tulisi myöntää tässä esitetyssä muodossa. Kiitoksia. Seuraava puheenvuoro valtuutettu Laine ja valtuutus korjaa ja varmistaa. Kaikki se yritystoiminta, mitä kaupunki niin kuin, harrastaa tai katsoo parhaaksi tehdä, niin mun mielestä sen todellinen tarkoitus pitäisi olla niin, että se toimii koko sen mitä varten se on perustettu, niin lähinnä että se toimii sillä tavalla, että sen toimintaa voidaan tarkastella myös siitä kautta, että onko se perustettu, onko kokemäinen lämpöyhtiö perustettu erinäisiä tilanteita varten, mitä se on harrastanut, vai onko se perustettu pelkästään lämpöyhtiöksi. Jos tälläkin tavalla tarkastetaan näitä kulueriä, siis mitään yksityiskohtia en voi sanoa tietenkään, mutta niin jos se sillä tavalla olisi alun perin toiminut, niin minä uskon näin, että näitä takauspyyntöjä ei olisi näin paljon tullut. Mutta jos joku konserniyhtiö alkaa toimimaan hiukan niin kuin vähän muutakin tekemään kuin se, mitä sen varsinainen tarkoitus on, niin sitten rupeaa muuttumaan tilanne, koska silloin on niitä pyytäjiä. Ja löytyy myös, jos ei sattumalta ei muisteta urakointia tarkistaa tarpeeksi usein, niin herkästi syntyy sellainen tilanne, että se on se sama urakoitsija siellä ja toiset urakoitsijat odottaa pikkuhiljaa, että milloin voitaisiin saada myöskin mekin jättää tarjouksia, että töitä on niin vähän. Kaikki me tutkimme omalla tavallamme näitä asioita ja ei siitä pääse mihinkään, että jos yhtiö unohtuu siihen, että pikkuhiljaa niin kuin se luisuu, että nyt on parempia merkkejä, täytyy sanoa suoraan, on tulossa. Ja jos tämä joko minun tai joka ei ole saanut vielä kannatusta, tai sitten jos ei saa kannatusta, niin tästä tulee eriävä mielipide, niin jos tällä omalta osaltaan on vaikutusta siihen, että tämä Kokemäen lämpöyhtiö toimii jatkossa rehdisti, jos jonkun mielestä on tähänkin asti toiminut, niin hyvä on näin. Ja sitten tulee myös jatkumaan tämä lämmön edullinen hinta, joka on tietysti kaikille näille kuluttajille tärkeintä. Mutta ei niin, että sitten muu kaupunki joutuu siitä kärsimään. Sehän on tärkeintä. Eli niin tulee myös viemärilaitoksella, vesiyhtiössä sama tilanne tulee eteen. Jos nyt kävisi sillä tavalla, että pikkuhiljaa jotkut muut joutuu maksamaan sen tappiolliset kuoret.
siis vähän tähän mennessä on Viemärilaitos tuottanut vesiyhtiö, joka oli ennen Viemärilaitos. Sehän tuotti tappiota, noin vuosi. Ja tähän tyyliin, että jos joku muut joutuu sen maksamaan, mitkä sitä käyttää, niin sehän ei ole oikein. Eli siis tästähän täytyy tulla loppuun. Monen savussakin yhtiössä, jos semmoista on harjoittu. Niitä kerätään ne käyttömaksut, jotka sitä käyttää, ja sitten saavat tehdä muita investointeja niillä omilla rahoilla, mitkä säästää, kun ei tarvitse niin paljon veroja maksaa. Ja tämä on niinku se lähtökohta minulle, kun on tähän lainausmerkeissä protestoinut. Ei ole mikään paha tarkoitus. Toivon, että Kokemäen lämpö toimii jatkossakin sillä periaatteella, että ei ole perimään ylimääräistä maksua, mutta muita kulurakenteita voidaan kyllä keventää. Kiitos. Valtuutettu Korkkinen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. En oikein ymmärtänyt valtuutettu lainan päättelyä. Ensinnäkin sen suhteen, että kun hän sanoi edellisessä puheenvuorossa, että pitäisi kotimaista polttoaineita käyttöä niin lisätä, niin ymmärtääkseni juuri siitä tässä on kysymys, että tämä investointi tehdään siinä tarkoituksessa, että kotimaista polttoaine, joka on edullista ja työllistävää kaikkea hyvää, niin että sen osuus kokonais primäärien energiasta kasvaa, että juuri sitä tavoitellaan. Ja toinen asia on sitten se, että tästä pitkäjännitteisyydestä, niin siinä tietysti on ainakin osaltaan vaikuttaa se, että meille on saatu nyt viimeksi tämä Reija-osakeyhtiö ja sitten Finnomyl, joiden tarpeisiin näitä investointeja tehdään. Eli se on ollut osa Kokemäen työpaikkojen hankintaa ja tämmöistä teollisuuspolitiikkaa niihin on reagoitu. Ei niihin olisi kovin paljon aikaisemmin voitu reagoida ennen kuin tämmöistä tarpeet tiedetään ja siinä mielessä niin kuin minusta on hyvä, että tämä yhtiö pystyy joustavasti toimimaan ja tekemään yhteistyötä sen mukaan, kun saadaan tämmöisiä teollisia investointeja. Mutta sitten tämä tulostavoitteen asettaminen on tietysti semmoinen keskusteltava asia, ja siinä aika monet kaupungithan saavat isoja osuustuloja energiayhtiöiltään, meillä painopiste on laitettu siihen, että pyritään myymään energiaa muun muassa näiden teollistamispyrkimysten, työpaikkojen hankinnan saamisen tarkoituksessa kilpailukykyiseen edulliseen hintaan. Ja minusta se on ollut hyvä ratkaisu kuitenkin sillä edellytyksellä sitten, että talous on terveellä pohjalla, eli pitäisi kyllä tulos ja ihan tarkkaan nyt en muista, että onko tehty täydet poistot niin, että tavallaan ja minkälainen tavoite on sijoitetun pääoman tuotolla laitettu, mutta että joka tapauksessa tulostavoitteen täytyy olla sellainen, että tämä ei sitten kaadu veronmaksajien rasitukseksi tämän yhtiön toiminta missään vaiheessa. Nythän kysymys on takauksista ja tietysti riski on siinä, että ne yritykset, joille lämpöä myytään tai tämä kysyntä yhtäkkiä kovasti muuttuisi ja investoinnit tulisivat sitä kautta tarpeettomiksi tai ainakin osittain ja kannattavuuteen tulisi kielteisiä vaikutuksia, että tämä on tiedostettava, mutta minusta tällaista ilmeistä maailmassa, eli kyllä tämä rahoituksen järjestelyt, mistä tässä on kysymys, on mielestäni perusteltu ja vähän ihmettelen, että miksi perimmäinen syy on perussuomalaisilla tai laitolla, että en tätä vastusta.
kiitoksia seuraavan puheenvuoroon. Valtuutettu Grönros. Puheenjohtaja, valtuutettu. Keskustelu, johon tässä on viitattu, kun käytiin tästä yhtiötilasta, niin mun mielestä se oli asiallista ja myöskin tulevaisuuteen katsomaan. Mulle tuli se käsitys, että tulevaisuudessa tämä konserniohjaus vahvistuu, tehostuu ja tieto tulee kulkemaan, mikä edesauttaa sitä, että niitä päätöksiä ja takapäätöksiä ei tule niin usein todennäköisesti ja että ne on jo hyvissä ajoin etukäteen päättäjien tiedossa, että mitä nyt ollaan tekemässä ja miksi näin tulee tapahtumaan. Tämä on nimittäin sellainen tilanne, että jos kokemalla jotakin teollisuuden alaa vielä saataisiin, niin meillä on erinomaisen hyvä tämä energian edullisuus niin kuin lähtökohtana sille, että tänne voisi tulla. Ja tämmöisen energiaintensiivisen teollisuuden tarpeet, jos tiedetään, niin semmoista voitaisiin ihan ruveta markkinoimaan ja se olisi myöskin sitä yhteistyötä ja miettiä hakea. Siihen liittyy nimittäin myöskin sitten kaavoitus, että voidaan niitä sopivia tontteja tarjota, ettei sitä lämpöputkea tarvitse vetää mahdottoman pitkälle. Ja yksi on tietysti sitten myöskin se, että jos on semmoisia omakotialueita, jotka haluaa liittyä tähän verkkoon, niin saadaan uusia liittymiä, niin kyllä sekin palvelee kuntalaisia. Mutta niin kuin täällä on todettu, niin ala on hyvin investointivaltaista ja 25 vuotta on tehty, eikä yksikään takaus ole vielä niin sanotusti lauennut, että ei tämä nyt ihan huonosti ole mennyt. Ja niin kuin hallituksen puheenjohtaja sanoi, että parina vuonna on kirjattu tappiollinen vuosi, että en mä nyt oikein näe millekään kriisitilanteelle mitään merkkejä, että jotakin talouden tasapainottumisohjelmaa vaatia tässä tilanteessa, kun kuitenkin me ollaan ihan selkeästi keskustelun yhteydessä ja tulevaisuuden taso suhko hyvältä, eikä meillä ole mitään syytä varsinkaan valtuustosta ruveta niitä urakoitsijoiden töitä täällä. Kyllä se on toimiva johdon ja hallituksen ongelmassa. Kiitoksia. Seuraavaksi puheenvuoron käyttää valtuutettu Seppä. Herra puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut Korkeaojan Grönros, kyllä tuossa aika pitkälle jo sanoi se, mitä aion sanoa. Eli kun valtuutettu Laiho kysyi, että miksi Kokemäen lämpö on perustettu, niin kyllä se aika selvää on jo, että se on perustettu siksi, että se tuottaa edullista energiaa Kokemäen kaupungin asukkaille ja teollisuudelle, ja varsinkin teollisuudelle, koska niitä työpaikkoja me tarvitaan. Tämä tulevat investoinnit, mitä tässä nyt ollaan tekemässä, niin ne perustuu kotimaiseen energiaan ja uusiin yrityksiin, esimerkiksi Freja ja Finlandia, eli perunajoutehtas. Sen lisäksi voitte kysyä, mikä on ihan yleisesti tiedossa, niin tämä energia on kyllä hyvin edullista, eli sinituote, jolla on kyllä vertailukohtia ympäri Suomea, samoin Satalasta, jolla on toinen, niin pitää kyllä tätä energiaa hintaa erittäin hyvänä ja valttikorttina Kokemäen kannalta. Ja samoin siihen, että valtuutettu Laiho käyttää siitä, että Kokemäen lämpö harrastaa jotain. Kyllä tämä on kaukana harrastamisesta. Kyllä tämä on ihan totista toimintaa ja tarkoituksena on tuottaa sen lisäksi, että edullista energiaa myös Kokemäen kaupungille, emoyhtiölle, myös jotain jossain vaiheessa. Kuten on todettu, niin takaus ei ole sama kuin laina. Kertaakaan joudella on takauslaulu. Kiitoksia, valtuutettu Lahtinen. Tästä tuloksesta, ne äsken mainitsemme, niin pari tappio vuotta, niin ei ne ehkä ole veronmaksajille langennut, kun se siellä yhtiön tulos sitten seuraavana vuonna, ne on paikannut, ettei siellä ole mitään maksuja mihinkään suuntaan tullut. Sitten kun oli mainitaan tästä urakoinnista, että on niitä kilpailutettu, niin isot urakat kilpailutetaan. Ja siitä on varmaan ehkä kylällä joskus jotakin närää kuullut, että yhtiö tekee oman työnä semmoista, jonka voisi teettää urakoitsijoilla, mutta siinä mun mielestä ei ole mitenkään väärin menetelty, että jos katsotaan, että se on tuottavaa toimintaa tehdä yhtiö omalla henkilökunnalla jotakin toimintaa, että käytäisiin kokemäkiläisiä tai muita urakoitsijoita, niin
silleen nyt ei voi mitään, että ei voi kilpailuttaa ihan joka asiaa, että koska ne henkilöstö myös tekee muuta työtä siellä, päivitykset ja muut, että aikanaan se on ollut yhden toimihenkilön yritys, joka on johtanut sitä yksinäisyyttä, on käytetty urakoitsijoita, mutta kun se on laajentunut se toiminta, niin se on nyt hiukan erityyppistä toimintaa, että siellä on palkattu työväkeä, joka tekee sitä, ja jos tuolla näette sitten, että on kaksi ihmistä lämpöyhtiön autossa istuu, niin ei ne välttämättä ihan juuri siellä ole, ne muun muassa etälointaa tehdään niin, että toinen ajaa autoa ja toisen on itse siinä penkillä ja ei käydä välttämättä kiinteistöissä sisällä, vaan siitä varulta luetaan, että se voi näyttää joltilaan toiminnalta, mutta se on ihan tehokas toiminta. Milloin kyllä käydään ihan sisällä? Niin, se on kiinteistä, isommista kiinteistöistä, kun etälointa ei tämmöistä pikkumökeistä. Mutta sitten oli näitä investointien mahdollisista lisäyksistä, mitä niitä voi tulla, niin jos käymällä on joku laitos haluaa laajentaa tai tulla joku uusi tämmöinen lämpöä paljon vaativa laitos, niin täytyy kun meille sitten sanoa, että ei nyt investoida, että vaikka se olisi kuitenkin järkevää käymällä ja muuta, niin on liian isot otit. Lisää investointeja, että se on vähän ristiriitainen tilanne, että jos halutaan tukemällä vaikka nyt perunen on tehty laajata sen kaksinkertaiseksi, niin sitten sanotaan, että ei tule lähtöä ehkä eteenpäin. Kyllä, mutta mun mielestä järkevää toiminta on se, että jos tulee joku tämmöinen hyvä kohde, missä voidaan energian myydä ja se on kannattavaa ja on niin näköpiirissä, että se on jatkuvaa ja toiminta, niin miksei sitä sitten jatkossakin tehty vaikka päivävoidaan. Totta kai se on koko ajan lainoja lyvennetään, että ei tämä ihan mikään jatkuva lisää lainan kasvu automaattille. Itselleni varmaan sanoa puheenvuoroja. Osallistuin siihen keskusteluun todella, mitä Mäntöri Oron kanssa käytiin tässä aina viikolla. Ja, mutta se oli todella hyvä keskustelu, kun on tullut lainoja siellä paikalla. Ja nimenomaan kävi selvästi se, että siis tämä lämpöyhtiö on erittäin keskeinen väline tässä kokemaan liikennepolitiikassa ja kokemuspolitiikassa. Ja jos menee kokemaan liikennepolitiikassa, niin tohtoriin kysymään, että mitä mieltä he on, niin kokemaan politiikassa. Varmaan jokaisen puheenvuorossa tulee tämä lämpöyhtiö esille ja tämä energiahinta. Ja tässä se just on se keskeinen pointti, että kun sitä strategiasta käydään keskustelua, että tavallaan määritellään omistajan tahto sen lämpöyhtiön suhteen, niin onko se sitten painopiste sillä, että sillä hintapolitiikalla saadaan edullista energiaa, jota myydään edelleen yrityksille ja ainakin kotitalouksille, ja sitten vai onko se sitten niin, että se yritys nimenomaan kerää itse niitä puskureita, voidaan sitä investointipolitiikkaa sitä kautta. Silloin menetetään se etu, mikä meillä tällä hetkellä on, se hintapolitiikka. Tai onko sitten joku välimuoto, kysytään jollakin välimuodolle tilannetta hoitamaan. Se on toimiva johdon asia, se on hallituksen asia, mutta opistajapolitiikan suhteen ja määrittelyn suhteen se on nimenomaan tämän valtuuston ja kokemaan päätöksenteon asia. Luulisin, että kaiken kaikkiaan vaikka tässä kritiikkiä voi esittää ja syntikin esittää, niin erittäin suurilla prosentilla voidaan sanoa, että tämä vaikutus on kokemaan tämän vaikutus erittäin myönteinen. Seuraavaksi on näin, Vasilainen, olen hyvä. Olen paljon puheenjohtajana valtuutettu. Vuonna tässä muutamassa puheenvuorossa jo esille tulikin, että alueenpito, investoinnin suunnittelu, alkuperäinen suunnitelma siitä, että mitä tämä maksaa, niin se ihan selvästi haisee siltä, että tai noin paljon on voinut sitä asiaa kieleen laskea, vaan se on vähän niin kuin kaktinen toimenpide ollut, että on saatu homma käyntiin. Ja siinäkään oikeastaan sinänsä vielä mitään, että hyviä asioita nämä investointit on muuta kieltuja esille. Mutta tämä omavaraisuusaste, jota ei kautta kanssa kiertää, että se on ihan kuralla sillä yrityksellä, eli kyllä on
kaupungin virkamiehet ovat sitten valmistelussa mukana, eli vastaus Sörttelillä niin kysymyksiä varmaan sitten löytyy, jos teillä on niitä mielessä. Käydään nyt esityöpalvelu ensin läpi ja kaupunginjohtajalla ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Tämä asia on valitettavasti aika monimutkainen, mutta siltikin niin, että tämä lisätieto on erilaisia lukuja on tässä jaettu, koska niiden poisjättäminenkään ei oikein vaikuttaisi avoimelta. Ja kuitenkin ne vaikuttavat meidän virkamiesten näkemysten muodostumisessa. Taustalla tässä on nyt se, että kaupunginvaltuusto päätti kokouksessa, että Ruttaan koulun tilat remontoidaan siten, että koulu voi toimia kolmisarjaisena. Meillä on kolme perusvaihtoehtoa, joista meillä on hankesuunnitelmat ja laskelmat olemassa. Yksi siis kaksisarjainen malli, jossa oli iso lisäsiipi sieltä koulurakennuksesta kirjastolle päin, joka vaikutti vähän kustannuksiltaan ja tiloiltaan tehottomalta. Ja lisäksi näin, niin kuin huomaatte, niin kahdessa eri kustannusarviossa on melko isoja eroja, eli ilman varustuksia 4,3 ja toinen 6,8 miljoonaa euroa. Eli siinä myöskin ihan ne virkamiehetkin epäilimme heti alkuunsa, että mahtaa tuota pystyä rakentamaan kustannusarviossa. No, sen lisäksi on laskettu kolmisarjainen sillä tavalla, joka olisi edellyttänyt erillisen lisärakennuksen sitten ikään kuin tämän kaksisarjaisen lisäksi, jossa myöskin haettiin sitä, että kuinka sitten, jos tämä päätös sitten peruuntuu, tämä remontointipäätöskin, niin pystytään toimimaan ja elämään. Ja sitä pidettiin myöskin hieman huonosti toimivana, ja siinä myöskin, kun näitä Porin kaupungin kustannusarvioita katsoo, niin se on itse asiassa samassa suuruusluokassa kuin tämän laajan mahdollisen liikuntahallin kanssa rakennettava kolmisarjaisuus. No, kun se kolmisarjainen vaihtoehto ei vaikuttanut toimivalta, niin sitten haettiin uutta mallia ja siihen tuli tämä erillinen liikuntatila. Liikuntatilat täytyy olla koulun yhteydessä toiminnallisesti. Missään ei ole sellaista koulua meillä, eikä myöskään rahoitusta saa sellaiselle koululle, jossa ei ole liikuntatilaa. Ja tästä on keskustelua käyty, että ei ole tutkittu liikuntatilojen vaihtoehtoja, mutta niitä nyt ei koulun yhteydessä lähellä ole. Tässä on moitittu kiireestä, mutta se kiire tulee sitä kautta, että me kuitenkin haluamme saada sen valtion rahoituksen tähän, ja se taas edellyttää sitä, että tänä vuonna on suunnitelmat tehtynä ja periaatteessa tänä vuonna toiminta aloittaa. Ja siihen meidän pitäisi pyrkiä vastaamaan, muussa tapauksessahan se menee sitten se avustuskin hyvin potentiaalisesti ohitse, ja se on tilanne, jota pyrimme välttämään. En näe, miten tämä kiire olisi välttämättävissä tässä tilanteessa, missä me olemme. No, liikuntatiloista käytiin keskustelua, ja on käyty keskustelua paljon ja laajalti, ja kaupunginhallituksessa myös, tämän päivän kaupunginhallituksessa. Siellä ei muutettu tätä päätösesitystä, mutta sellainen huomio siihen on syytä esittää, että käytiin sellainen keskustelu, jossa kuitenkin suunnittelun edetessä vielä tämän liikuntahallin kokoon ja siihen supistukseen, mitä tässä kuitenkin valmiiksi esitetään, niin palataan. Eli vaikka nyt valtuusto sitten myöntäisi 7,6 miljoonaa, niin hallitus saattaa siinä olla päätyä sille kannalle, että vielä suppeammalla vaihtoehdolla sitä liikuntatilaa sitten lopulta haetaan. Kuitenkin koulun tarpeet sen täytyy täyttää, ja joka tapauksessa on rakennettava joko haastava laajennus tai sitten tällainen erillinen tila, eli tässähän se varsinainen Keltaisen koulun remontti jää nyt paljon pienemmäksi ja toiminnallisesti järkevämmäksi, tai rakentamisteknisesti järkevämmäksi kuin siinä kaksisarjaisessa, mikä alun perin esimerkiksi oli, tai sitten siinä kolmisarjaisessa, jossa lisärakennus oli opetustiloja. Eli pitkälti keskustelu tulee jatkumaan siitä liikuntatilan koosta, huolimatta mitä tässä kokouksessa päätetään. Tietysti jos tässä kokouksessa jätetään talousarvio ennalleen tai muuta vastaavaa, niin se aika paljon vaikuttaa.
vaikuttaa sitten siihen, että se on hyvin pieni. Mutta varmaan joudun tässä vaiheessa sanomaan, että yritän vastata sitten esitettyihin kysymyksiin ja saada tähän monimutkaisen asian selkeyttä keskustelun kautta. Ja sitten yritysjohtaja Rea, ole hyvä. Kiitos. Hyvät puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Jos mä täydennän kaupunginjohtajan puheenvuoroa siitä näkökulmasta, miten tämä toiminta on ollut tuolla meillä koulun puolella. Eli meillähän valmistui se kaksivarjainen suunnitelma, missä oli se lisäsiipi lokakuussa, ja sitä ei kerrottu käsittelemään. Eli se oli ja koettiin huonoksi, mutta sitä ei käsitelty, koska sen jälkeen heräs keskustelu tästä PK-mielestä ja sitten tuli tämä kaupunginvaltuuston joulukuun kokous, jossa päätettiin, että suunnittelun pohja on kolmisarjainen koulu. Ja samanaikaisesti päätettiin myös palveluverkkoselvityksestä. Eli se tilanne oli tammikuun alussa tosi haasteellinen, kun olimme myös yhteydessä aluehallintovirastoon, joka on tämän valtionavustuksen myöntävä viranomainen, ja he kertoivat, että jos sitä valtionavustusta halutaan, niin tietyn tasoiset, eli L2-tasoiset suunnitelmat tulee olla heillä viimeistään syyskuussa. Samanaikaisesti siis meillä oli valtuuston toimeksianto kolmisarjaisesta. Tiedettiin, että kouluverkkoselvitys tulee, eli periaatteessa meidän piti suunnitella kaksisarjainen ja kolmisarjainen koulu uusista lähtökohdista, koska se, mitä lokakuussa oltiin suunniteltu, niin se ei olisi ollut toimiva, ei oikeastaan kaksisarjaisena eikä mitenkään kolmisarjaisena. Silloin mä pyysin kaikki rehtorit palaveriin, eli hakemaan sitä pedagogista näkemystä siihen, miten tämä tehtäisiin, eli miten voidaan suunnittelu niin kuin meidän ammattilaisten näkemyksestä hoitaa niin, että se tuleva koulu olisi mahdollisimman hyvä. Mietittiin paljon sitä erillistä rakennusta niin kuin koulutiloina, kunnes sitten heräsi se ajatus, että kaikkein järkevintä on siirtää liikuntatila ja korjata se koulun sisältä niin kuin luokkatiloiksi ja ottaa sitä kolmisarjaisuutta varten käyttöön se punainen rakennus. Ja meillä oli tosi kiire aikataulu, kun nämä peruslähtökohdat, tosi kiire aikataulu oli hankesuunnittelijoilla, jonka aikataulu päättyi helmikuun loppuun mennessä. Eli me saatiin ne infot järjestettyä 27. päivä sillä, että toimitti niitä vähän ajoissa niitä materiaaleja. Mutta jos mä nyt katson sitä, niin mun mielestä tämä suunnitelma mahdollistaa sen kouluverkon sekä niin, että Kulttilan koulu tulee joko kaksisarjainen tai kolmisarjainen, mutta se edellyttää sen liikuntahallin. Että sinällään mä oon aika tyytyväinen ollut tähän suunnitteluun. Ja on ollut yhteydessä myös sinne aviin, me ollaan toimitettu piirustukset sinne sekä tälle Mikko Helaskolle, joka tekee päätöksen koulun rahoista, että Keijo Kuuselalle, joka sitten on sitten sen liikunta, eli vapaa-aikapuolen liikuntarahoituksen myöntäjä, jota me haetaan sitten, tai esittelijä, jota me haetaan sitten siihen vapaa-aikaosuuteen siitä liikuntaa, jos se halutaan. Mä luen nyt tässä keskustelun välissä, että mä päätyn edellisyyden vielä, että hallitus on siis tänään hyväksynyt. Hallitus päätti yksi hyväksyä päivitys toista päivän hankisuunnitelma sillä muutoksella, että liikuntahalli toteutetaan hankisuunnitelmaa nähden supistettuna ja korjataan sekä Pepan koulujen nimet poistetaan suunnitelmasta. Kaksi. Esittää kaupunginvaltuustolle, että se muuttaa vuoden 2014 talousarvioita ja vuosien 2015-2016 taloussuunnitelmaa siten, että Tulkkilan koulun ja siihen liittyvien hankkeiden peruskorjaus menomäärärahaksi varataan 7,6 miljoonaa euroa aiemmin 5,6 miljoonaa euroa ja tulomäärärahaksi 2,5 miljoonaa euroa aiemmin 2,8 miljoonaa euroa.
arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, PKJ:n korkean nimiä esiintyi siellä muun muassa oppilasennusteissa ja tämä on herättänyt hämmennystä, mistä tässä nyt päätetään ja me voi sieltä aivan hyvin tällä päätöksellä pyritään sanomaan, että niitä ei ole tarkoitus siellä sitä vaikka olla siellä hankesuunnitelmassa, eli niitä ei hyväksytä tätä ajatusta tässä yhteydessä. No sitten toinen kysymys liittyy supistamiseen, eli nythän meillä ei ole hankesuunnitelmaa, jossa olisi supistettu halli tässä esittää, joten käytännössä tarkoittaa sitä, että toimitaan talousarvion antamissa raameissa tässä tilanteessa. Eli siinä on monia vaihtoehtoja. Siellä on ollut esillä sellainen vaihtoehto, jossa tämä on kolmeksi jaettavissa oleva tämä halli, mutta että siellä ei ole tämmöisiä katsomotiloja tai ja muita vastaavia tiloja. Ja sitten sellainen, jossa näitä katsomokautta kahviotiloja pienennetään. Sellainen vaihtoehto, jossa se ulkokentän hoitoon liittyvät tilat järjestetään muulla tavalla, koska tässä ne vaikuttaa oleva kallis ratkaisu. Ja lisäksi tietysti vaihtoehtona voi nostaa esiin, että se tehdään pienemmäksi kuin ne viralliset kenttän mitat on. Että silloinhan se saattaa jo merkittävästi pienentyä. Mutta tämä hankesuunnitelma puoli on kaupunginhallituksen päätettävä asia ja me joudumme kaupunginhallituksessa tähän ilman muuta palaamaan tähän, koska tätä supistamista tässä kohtaa ei nyt pystytä päättämään tämän tarkemmin. Ryhdytään keskustelemaan. Täällä ensimmäinen puheenvuoro on pyytänyt valtuutettu Valo. Puheenjohtaja, ihan pieni ja varovainen kysymys. Kun täällä on siinä mielessä kiire syksyyn mennessä, raha ei tule sen jälkeen. Selittäkää nyt mulle, onko näin, että koulujen korjaamiseen, kunnostamiseen, tämän jälkeen valtiolta ei rahaa tule, kun siihen syyskuun. Siinä kun se loppuu. Sanokaapas, kertokaapas nyt tosiasia tähänkin, miten tämä menee. Ei se varmaan lopu. Kyllä se todennäköisesti käy huomattavasti vaikeammaksi kuin tässä. Joo, varmaan. Ja tarkoittaa sitä, että valtion tulo- ja menoarvioissa tämäntyyppiset määrärahat jää pikkuhiljaa pois. Sitten sanoo siellä ministeriössä niin, että se siirtyy tähän yksikköhintaan. Yksikköhinta saattaa tulla laskennallisesti joku 10-5 euron korotus. Sillä meidän sitten pitäisi pitää tätä kouluverkkoa yli. Kyllä se vain valitettavasti vaan näin menee tässä nykymaailmassa. Minä en aika usko, mitä valtion puolesta takia siinä missään. Kyllä tähän hallitusti vaihtuu, mutta tällaista viestiä on kuitenkin teiltä välitetty. Nämä on viimeisiä, ellei viimeisiä, niin viimeisiä viestiä. Tämä oli lähellä, ettei ole politiikan puolella. Hallituksen puolella vaihtuu. Sitten seuraava puheenvuoro on tuttu leikkiä. Oikein. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Tosiaan, niin kuin tässä on tullut esille, niin hyvin kiireiseltä aikataulu näyttää. Ja mä ymmärrän kyllä sen, että siellä on se syyskuu on siellä takarajana. Mutta ei se saisi silti vaikuttaa siihen, että se niin kuin nyt näyttää, että se on vaikuttanut luottamusmiesten ja kuntalaisten ensinnäkin siihen, että pystyy tutustumaan tähän suunnitelmaan. Ja sitä kautta sitten myöskin siitä, että voidaan tehdä päätöksiä näistä asioista. Eli mulle ainakin tässä kohtaa tuli hiukan semmoinen olo, että jopa tarkoitushakusti koitetaan viedä näitä hyvin nopeasti läpi tätä hankesuunnitelmaa. Ja ei ole kuin puolitoista viikkoa aikaa, kun mulle esimerkiksi vasta selvisi, että tämmöinen hallisuunnitelma on vireillä. Ja nyt tämä on tosiaan hyväksyttävänä ja jonkinnäköisiä alustavia tuloksia ilmeisesti on tästä kuntalaiskyselystä, mutta ei sillä kauheinkaan suurta vaikutusta ole voinut tässä kohtaa sitten kuitenkaan olla. Ja onko sitten viime kädessä mitään merkitystä sillä, että pyydetään kuntalaisilta kommentteja sellaisella sivuhuomautuksella vielä, että esimerkiksi itse kun koitin hakea, niin kaupungin internet-sivuilta ei löytänyt mitään linkkiä tai muuta tähän kommenttipuoleen tai mainintaan edes tästä kommentointimahdollisuudesta.
Sitten tosiaan tämä urheiluhalli on nyt perusteltu tässä välttämättömänä, että sinne ei tule jäämään sinne Tukkilan koulun liikuntatiloja, eli meillä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin tehdä jonkunnäköinen urheiluhalli. Mä kuitenkin esittäisin vielä että tutkittaisiin sekin mahdollisuus, että sinne Tukkilan kouluun jäisi ne liikuntatilat. Mä ymmärrän sen, että se tarkoittaa silloin sitä, että sitä tilaa ei opetuskäyttöön voida käyttää, mutta sitten taas toisaalta kaksijäisen koulun tapauksessa on esitetty, että sitä punaista rakennusta ei peruskorjattaisi. Joten ainakin mun ymmärryksen mukaan niin silloin sieltä olisi ehkä niitä tiloja saatavissa siihen opetuskäyttöön. Sitten semmoinen, mikä tässä on ehkä aika paljonkin herättänyt keskustelua tähän kolmisarjaiseen suunnitelmaan, on se, että ollaan näitä kuudesluokkalaisia siirtämässä tuonne yhteiskoulun puolelle. Ja mä en ainakaan itse näe sitä edes pedagogisista lähtökohdista niin kovinkaan hyvänä vaihtoehtona. Se ei välttämättä ole edes kaikille seitsemäsluokkalaisille se ihan oikea paikka. Ainakin se tarkoittaa siinä kohtaa, että se on lapsuuden loppu. Myöskään tässä keskustelussa ei ole ollut viime aikoina puhetta muuta kuin korkean ja heikojen koulujen lakkauttamista, mutta kyllä mä ainakin näen sen niin, että jos tästä Tukkilan koulusta kolmisarjainen tehdään, niin kyllä siinä hyvin nopealla aikataululla lähtee myöskin Tuomaalan ja Risseen koulut, minkä mä välttämättä lähteen näkään kohtaloon ihan ihmeen uususena siinä kohtaa näin. Varsinkin kun se, että kun kuudesluokkalaiset siihen tämän yhteiskouluun, niin entisestään tarkoittaa, että nämä kyläkoulut pienenee. Jos me samaan aikaan halutaan pitää Kokemäen kylät ja sitä kautta koko Kokemäki elinvoimaisena, niin tämmöinen ratkaisu lasten kustannuksella ei varmasti ole kovin järkevä pitkällä aikavälillä. Myöskin Kokemäen perussuomalaiset esittää, että tämä pitäisi tämä hankesuunnitelma nyt palauttaa taas vähän siitä takaisin sinne alkulähtökohtiin, eli se mihin valtio on myöntänyt sen tuen, eli se on se 1,9 miljoonaa. Tarkoittaa sitä, että hankkeen kustannukset tulisi silloin olla se 3,8 miljoonaa. Eli tällä meidän nykyisellä taloudellisella tilanteella meillä ei todellakaan ole varaa alkaa paisuttelemaan sitä suunnitelmaa kauhean paljon isommaksi enää. Eli luen tässä lopuksi vielä Kokemäen perussuomalaisten esityksen tässä, että miten tämä päätös tulisi kuulumaan. Eli kaupunginvaltuusto päättää 1. Edellyttää, että hankesuunnitelma laajentaa kattamaan myös se vaihtoehto, että Tukkilan koulun tarkennukseen jäisi liikuntatilat. 2. Edellyttää, että koulu saneerataan kaksisarjaiseksi eikä kuudesluokkalaisia tulla siirtämään Kokemäen yhteiskoulun kanssa samoihin tiloihin. 3. Edellyttää, että koulun saneeraus toteutetaan siinä laajuudessa, kun siihen saadaan valtion apua. Eli kustannusarvio on 3,8 miljoonaa euroa. Kiitoksia. Hei, olette niin nopeita, niin mä pyydän sanomaan, että kuka vielä on pyytänyt puheenvuoron. Mulla on täällä nyt siis valtuutetut Korkeaoja, Huttanen, Märkkynen, Nevala, Oksanen. Niin mä vielä Raitoharju, Grönruus, Laiho. Tullut mitään 3,8 miljoonaa.
Sopiko?